Teen työkseni siis erilaisia taitotöitä, mainoksia, bannereita, esitteitä, et hyvin monipuolisesti ja erityyppistä graafista työtä. Ehkä tulevaisuudessa vielä enemmän painottuu sitten jotkut työtehtävät tuonne web-puolelle. Ollaan menossa nyt Paino Jusseille, missä tehdään meidän asiakkaiden myymällä materiaalit, julisteet ja kaikki mitä he nyt tarvii siellä myymälässä. Niin mä menen hakemaan ton Myyrmannin apteekin yhtä tilausta. Moikka Jari. No moikka Suvi. Mä tulin niitä Myyrmannin materiaaleja hakee. Okei. Onks sun valmiin? Joo, ne pitäis ottaa toiselle puolelle. No niin. Okei, käydään hakemaan. Yes. Tää ala kehittyy tosi paljon koko ajan ja mulla on itselläni tosi tärkeää pysyä siinä kehityksessä mukana ja senpä takia jatkuva kouluttautuminen on tosi tärkeää. Miltä se vaikuttaa? Onko se hyvä? On. Olisiko se siihen? Joo, mun mielestä siinä on nyt värit kohdallaan ja on. Hyvät voimakkaat värit ja tota noin nyt. Näyttää hyvältä. Yes. Niin. Mähän aloitin mun opinnot painoviestinnän perustutkinnolla, eli mulla on pohjalla on markkinointitradenomin tutkinto, mutta mä halusin vielä syventää sitä niin kuin graafista puolta. Ja mä kävin sen oppisopimuksella ja mä silloin jo ajattelin, että tää toimii mulla, tää oppisopimus. Tässä on nyt niin kuin näitä. Yes. Joo. Niin laitetaanko putkeen? Joo, näyttää hyvältä. Joo. Okei. Okay. No. Elän ruuhkavuosia tällä hetkellä, niin työn, perheen ja opiskelun yhdistäminen voi olla tosi vaikeaa, mutta oppisopimus sitten auttaa ja mahdollistaa tämmöisen opiskelun, että sä pystyt suorittamaan ammattitutkinnon ja samalla käymään töissä ja samalla sitä juuri opittua hyödyntämään suoraan työelämässä. Työnantajallehan tosiaan toi oppisopimus on hyvä tämmönen, sehän tuo lisäarvoa suoraan yritykselle, eli työntekijä se sitouttaa työntekijän, tavallaan työnantajan ja työntekijän suhde ehkä syvenee siinä ja sitten tulee sellainen, että hei, että työntekijänä mä haluan antaa parastani työnantajalle ja kehittyä siinä ja sitä kautta työnantaja saa multa täyden panoksen ja se myös näkyy suoraan asiakkaille, että asiakkailta tulee esimerkiksi erinäköisiä työtilauksia, niin he huomaa, että hei, että pystytäänkin tekemään semmoista, mitä ei välttämättä olla aikaisemmin pystytty, eli siinä jokainen voittaa. Tässähän näitä. Nyt ne pitäisi vielä leikkaa puhtaaksi, niin sitten ne on niin kuin pakettiin. Yes. Moi! Tässä on nämä puuttuvat julisteet, mitkä jäi silloin viime kuormasta, niin voitte laittaa ne esille. Yes. Ai vitsi, tässä on nämä relat. Joo, tässä on hyvä tämä teidän tekemä. Joo. Halsteri, se sopii tosi hyvin siis näihin väreihin. On tosi kiva näköinen. Ja nyt saadaan nääkin käyttää. No todellakin, hyvä. Hei, oliko teillä noita kaupan päällisiä ihan riittävästi? Joo, niitä on tullut aika paljonkin, että riittää varmasti jokaiselle ostajalle. Oikein hyvä. Eli mitä hyötyä mulla on ollut tästä opiskelusta, niin tää tuo mun elämään sisältöä. Tämä tuo mulle sellaista ammatillista itsetuntoa ja varmuutta lisää. Mä pystyn paljon paremmin palvelemaan meidän asiakkaita. Ja lisäksi mä koko ajan pystyn kehittymään tällä alalla ja pysymään ajan tasalla, mitä tapahtuu.